Näin toimii Piha Online. Klikkaa etusivulla näkyvää painiketta Etsi tekijöitä ja palveluita. Ensiksi hae kaupunkia, postinumeroa tai jo tuttua palvelun tarjoajaa. Kartalla näet eri yritykset hakemallasi alueella. Tämän jälkeen valitse tehtävät työt, joita tarvitset. Näytä lisää painikkeella aukeaa hakukenttä, jossa on lisää vaihtoehtoja. Klikkaa alla olevista painikkeista, jos olet yritysasiakas. Työt voidaan tehdä välineilläsi tai haluat jättää tarjouspyynnön usealle yritykselle kerralla. Mikäli näin on, valitse kartalta haluamasi yritykset ja lisää ne tarjouspyyntöön. Tämän jälkeen klikkaa Tee tarjouspyyntö-painiketta. Voit myös soittaa tai jättää tarjouksen vain haluamallesi yritykselle klikkaamalla yrityksen karttamerkkiä. Seuraavaksi jätä yritykselle viesti, jossa kerrot lisätietoja kohteesta ja haluamastasi työstä. Voit halutessasi liittää mukaan kuvan työkohteesta. Kuva auttaa tarjouksen antamisessa. Täytä yhteystietosi sekä paras aika, jolloin tekijä voi tavoitella sinua tarjouspyyntöösi liittyen. Hyväksy tietosuojaseloste sekä käyttöehdot. Käy läpi tarjouspyynnön yhteenveto ja tarkista, että tiedot ovat oikein. Voit halutessasi tulostaa tarjouspyynnön yhteenvedon. Lopuksi lähetä tarjouspyyntö. Saat siitä kopion sähköpostiisi. Kiitos kun käytät Piha Onlinea.